että Ville Lehikoinen on, joka starttaa hirvittävää kyytiä tuolla ulkoradalla. Aleksandra Niiranen myöskin on erittäin hyvin aloittanut. Nämä kaksi on selkeästi erossa muista, kun tullaan tänne pääsuoralle. Hyvin siellä vastaa Lahteen urheilumiesten Niiranen Lehikoinen. Hänen verran kestää loppuun saakka ja mennään vain 40 sekuntia. Näyttäisi siitä kyllä 39.63 ja saattaa olla siinä ja tässä, että Niiranenkin alittaisi tuo 40 sekuntia, se olisi loistavaa. Hienoja aikoja.